没有。Niin joo. Oli suunnitelmia tämän suhteen, mutta otetaan tää nyökä. Elikkä vähän tuntuu, että tähän saisi toisenkin päälle. Jäätierinki vaikka. Ei, kyllä se sanoi, että se menee. Onko sitten tää? Prey. Missähän välissä tuo on niin lähtenyt sitten pois, mut kai mä kaipa tuon ja mä pistän yhden sinne lisäksi, niin kahtotaan. Joo, mä en oikein tajunnut, että nuo niinku voi olla kummakki päällä, että mulla nyt jäi muutamat prosentit pois. Luot. Ei ole niin väliä. Katsotaan, jos tästä löytyisi joku Deni samalla. Tähänkin voisi varmaan pikaisesti hoitaa, kun en muista tarvinko, te ehkä tarvin. Joo, katso, jos nyt sais vähän sen tota parinaakin eteenpäin. Eilen meni vähän muihin asioihin aika. Sain siinä sentään 6 tunnin aikana yhden tarinat tehtävän osion tehtyä. Eihän sekään huono oo. Siellä on yksi. Käyn vaan näis rare-deneisistä ne everdenit, niin nyt koitan ne saa hoidettua. Tämä muuten jaksa kyllä tänään etsiä mitään. Pitäisi olla prosentit kuule kohdillaan, että tulisi vähän sitä tätä just. Tää nyt on kyllä se tää on se Ranmarin sukulainen taas, että sinänsä ei kiinnosta, mut
kai sun pakko ottaa, kun se on lemuova. Kai sillä joku geeni ainakin saa pöllittyä, mutta en tiedä. Kaippana on ihan ok, mut... Tässä fisu jo täällä on samat kalat. Black Pearlit muuten oli... No ikään kaksi riit. Joku niitä ainakin halus. Kahvia, kahvia, iloista kahvia. Sinokre kyllä haluaisi mennä vähän hakkaa kans, kun Sinokre sorvaa yksi ihan varmaakin hyödyllinen. Se voi olla aika pahis. Sen jälkeen, että mikä nyt on... Mihin täällä on? Onko nyt täällä ne? Mihin ne heikkoudet ne näkee? Niin joo. Vasemmalla tuossa. Liian näyttävästi esillä, että ei näe. Niin, kun ainakin nää on niinku... Niin. Nää on kummakin sähkö, mutta niillä on eri. Vesi ja tuli. Vesi. Voisiko olla, että vesi on ehkä... Mikä mulla kuulostaa oudolta. Tänne muuta sähköä. Legia ei se ole sähkö. Mikä ne on sähkö? Minä niin ajattelin, että se olisi toisinpäin. Ehkä se on vaan vesi. Mä että jos mä yritän sitä Sinokrea mennä pökkimään, niin menen silläkin järkevällä vehkeellä pökkimään. On topikin kuule. Avana 4 tunnin työmaa löytää topi. Nyt saa olla iloinen asiasta. Mut niin, Sinokrella varmaan ehkä ok noita erikoisuuksia. Ehkä, kenties. Jos mulla on täällä, ei se varmaan mitään mennä täältä. Rannalta asiallisesti uimaan. Oudon näköinen paikka, kun niin hajonnaisen näköistä. Jotenkin niin hajonainen tää paikka, että on niinku vaikee päättää, että mihinkä suuntaan sitä nyt menee. Kai täällä pitää vähän niinku kaikki kulmat kattaa. Ja vie aikaa. Siihen ei varmaan oo viimeinen, niin... Vai tuon joku arkku.
Pitäisikö nyt tuo hakata, kun nää on jotakin erikoisuuksia nää. Ainakin jollakin tasolla, kun... Tää ei varmaan järkevä ottaa kalaa, mut koiteta. Tää on tota niin... Jollakin tapaa erikoisuuksia, kun niitä ei voi vaan voittaa pikaisesti. Merkata yksi asia. Mitäs mä olen tänne merkalla? Niin tuo on väärä. Yksi tai kaksi sekuntia. Tää on merkata pari asiaa. Katson omia numeroitani, mutta ei kyllä varmaan paljon paskaakaan tehty. Mikä tää nyt on? Gunlance. No, kerätään talteen nämä tiedot. Mä en tiedä mikä sitten toimii veteen. Mä en tiedä mikä on veden heikkous, jos niinku sähkö on huono veteen, niin mulla ei niinku riitä oikein keksiminen siihen, että mikä sitten toimii. Jää? Yeah. Oisko? Ehkä. No. Olen valmistautunut tämmösen vaivan näköön. Bubble. No, älä niin jaksa. En mitään jaksa kattoo, jos vetää counter-attackia tuossa vielä joku pari minuuttia. Nekin on ehkä nyt tarpeeksi hakattu, ettei noita tarvi. En tiedä mihin edes tarvi, mutta niitä on vähemmän näkynyt. Niin... Aattet kai sen voi
kun kaanotta. Sitten. Viimetteiseen huoneeseen ja voi oikeastaan mennä pois. Kyllä tiedä mitä legiana tekee tämmöisessä hiekkaluolassa. Eksynyt väärään paikkaan. Back attack. Quick finish. Kai. Nyt tiedä mitä nyt pitäis siltä hakata irti, kun ei täällä varmaan niitä saa. En tiiä. Siellä kyllä tuli yksi 10 pointsi nyt. En tiiä. Mä en vielä kokenut sitä kovin tarpeelliseksi alkaa niitä tutkimaan, että kun on vain pelkästään näitä pistejuttuja ja tällä hetkellä ainakaan nyt kovin paljon pisteitä tarvi. Sitä kyllä vähän mielenkiinnolla odottaa, että mitä tapahtuu niin kuin lopussa, että tuleeko joku master rankki tai mikä helvetti se nyt olikaan. Käsit on vähän erilaista menoa. Elikkäs. Tuo on. Tänne jonnekin menee jäin viimeksi. Mulla ei varmaan virallisesti tarvinnut sitä seurata, mutta sitä ainakin voisi kurkata. Ei tää nyt oo joku royali tai sen semmonen. Toi on hyvä tietää niinku tulevaa varat. Tää niinku ei nyt tulevaa, mutta jos niitä joskus haluu pökkiä kumoon, niin tiedää mistä löytää. Onko tää nyt taas joku. En mitä nyt piti kattoo, mutta niin, Miina tai onko tää arkku niin johonkin korkealla vai? Selvä. Sitten pitää tämäkin tehdä tästä Everdenit pois alta. Everlastia. Oho. Tää onkin uusi veijeri. Eli varmaankin on vasara juttuja. Tää ei oo vasara, nyt mennään vaikka sillä. Se kyllä ainakin tekee vähän enemmän. Ravut myötä nyt mitään, mutta joku, ei se varmaan siihen liity, mutta joku monstiperi-juttu tehtävä mulla oli, missä piti jotenkin prosentteja kerätä, mutta siihen nyt ei varmaan liity nuo tiedot. Mut mä nyt kumminkin kerään ne vaan. Ihan vaan vittuillakseni.
Tämäkin voisi muuten retreatittua yrittää. Jo vähän kattin tuota Rock Shieldia, että olisiko se Gatsy tuolla. Nyt kuulee. Minkähän mä nyt heitän tilalle? Se ei. Tekniikkaa enää käyt. Sai äkkiäkin, se pitää täytyy kyllä. Mut. Kaisi vois käyttää poisa alt. Heatpin kuulostaa vähän jykevämmältä. No niin. Se nyt ei ole enää pahalla päällä, niin jotenkin näyttäisi. Tuo ajatteli ensi rundilla heittää sen jutun, mut ei siinä, kun lähtee muutenkin vapaasti pakenee. Varmaankin värikäs. Tuo varmaan on sen. Tulisiko edes vähän kiiltävä. Prosentit on pelissä, että... Kyllä mä nyt vielä kerran yrit, perkele. Jos kannattaa. Mut... pitääkö se nyt uudestaan alista? Tuokin taisi olla rarity 4, niin on se niinku aika... En tiedä kuinka korkealle ne menee, mutta niinku voisin olettaa, että 5 menee. Menisikö enemmänkin? Kai jos sinänsä outo, jos ne menee niin vitonen kuulostaisi ihan niin hyvältä numerolta.
勝っつうのかな。Ai niin jo. Unohtelin, että kanniskelen tässä munaa kädessä. Sitten Everdenissähän mä ne olin. Niitä on kyllä lisääkin, mutta... Oho. Mä nyt sain jo sen yhden, niin mä nyt tiedän välitänkö mä niinku enempää kuin... Mitähän sillä oli? Siinä on varmaan samat liikkeet kuin sillä toisella. Ja sillä ei ollut mitään semmoista tarpeellista. Ehkä joku yksi, mutta niinku... Ei semmoista, joka omistaa kaksi hyödyllistä, niin en niinku tarve. Eikä se oikein kiinnosta. Ei oo jännän näköön. Oho, mis tää? Jaa, eikö? Joo. Onko tää niinku eri? Niin tää on Gravios. Jaa, tää on se kuuluisa Gravios. Olisiko poveri? Kun on vahvan näköinen tai ison näköinen. Joo. Voisiko olla vähän vaikeampi? Elikkäs speedi ja killer tail. Nehän kummekin käyttää killeriä. Kumpi tappaa eka. Jos kyllä sinänsä on hirveesti damagea tehnyt, ehkä ei nyt niin vaikeaksi mene. Sitten... Pitäisikö käy... Niin mun raidi kyllä imasee kaikki nuo nää, mikä nää nyt on. Kinsipiltu, niin sitä menee hetki, että pystyy tätä käyttää uudestaan. On se vähän sen... En oo kovin niinku liekeissä hammerista sinänsä. Oho. Hyvä kun on venomiekeet. Se on niinku vähän työlässä saada hammerilla niitä palkkeja ja se ei oo mikään kovin semmonen. Mahtava suoritus, ne. Vähän semmonen. Hunting Horn tekee varmaan vähemmän damagea. Mikä minä nyt jaksa alkaa puffimaan ketään. Puffaavat itse itses. Kolmannen tason kinsippiä vielä tästä, niin kyllä lähtee. Neloseinästä se ei taida nousta, mutta mä nyt vielä kerran käytän. Toivottavasti ei pökkäse mua siitä päältä pois. Testi mielessä.
Jaa, nyt varmaan kuule posahtaa kuin silläkin jo. Miksi on? Tiedostaa, että se pitää tuossa videojutussa niin poistaa tuo kypärä pois päästä. Omia kasvojeni haluan nähdä ne. Mut. Minkä silloin voi? Sitten kun täältä tulee Gravius. Mitäs sitten? Kaista vaan seuraa näitä. Pidemmään, mikä olikin se alkuperäinen tavoite. Olis tää joku subquesti. Kaipa tää... Oh, älä perkele herra vaan. Siellä on muuten joku. En tiedä sitä tarvittua. Kaipa tänne. En tiedä mikä tehtävä on, mutta... Kaipa pärjää. Enpä nyt tiedä mitä mä oon täällä etsimässä, mutta kai mulla on jotakin ainakin. Kai täällä joku ukkeli johonakin. Erikoisempi. Tuskin näitä rapuja pitää täällä hakata. Olisiko sitten tuo? En kyllä tiedä mikään, se oli, näytti vähän sen niinku Diablokselta, mutta... Sitten taas näytti erilaiselta. Mä en muuten varmaan edes hakannut tämmöstä, niin... Me en oo, kaista. Hoidetaan se. Speedi se ainakin varmaan oli. Ainakin varmaan ehkä. Se.
tekee raptorit. Klassikku. Mä en mäkään kattoo Jurassic Parkin joku päivässä. Onko ajan sitä muuta tullut vastaan mihinään näissä suoratoissa sydämeissä? Päältä kyllä vois kattoo. Jaha, se on vaikka tekniikkaa. Huijare. Huijare menoo. Ja tuon edelleen licker ääniefekti suht varmasti. Oho, oli vaikeempi. Niin, onks on vihaane sen takia? Pääs tajun. Sitten vaan boys. Kattonut kans on itekin tuota Amazonin varmaankin huippu peliä tää New Worldia, mutta pääsin mietittää, kun Amazon ei niinku vieläkään tehnyt yhtään niinku hyvää peliä ja tiedä kuinka paljon rahaa niillä on uponnut näihin jo ja sillä mielellä on vaan katsoa, että kun se oli kertaostos, niin se siinä nyt vähän eniten kiinnosti. Olin yllättynyt, ettei oo subia siinä. Niin, tää on tää erikois. Tää voikin olla vähän hankalempi. Horni. Sarvet esiin, niin sanotusti. Vähän alkaa jänskättää, että meneekö tää... Tää on varmaan vähänkin liian vaikee. Voin kuvitella. Elikkä vaihdetaas nyt. Vaikka tuohon. No niin, vähän on Nyvalle kiinnostunut, kun vähän haluaisi jotakin MMOta pelailla, mutta... Joo. Joo. Kuinka täältä päästään pois? Mä en muuten tiedä kuinka runaway edes toimii. Mä en oo ikinä juossut pois. Mietin, onko siinä mitään ideaa, että mä yritän tätä akaata. Haluanko mä lähteä kuluttaa täältäkin vehkeitä? Kun jos tuokin kuolee yhteen, niin siinä on jo vähän sen sitä ongelmaa. No, katsotaan. Nyt se ainakin suutahtaa jollakin tapaa, niin ehkä mä otan vaan piruttaen. Koitetaan piruttaa. Eikä tuo ground divein avulla saa jotenkin aikaiseksi. Kahtotaan. Nyt en vielä tällä hengitystä, että tästä on mitään hyvää seuraa. Tässä vaan menee ikävästi pari rundia turhaan. Tai yksi rundi turhaa. Sitten...
kaipa vois näitä käyttää. Mä en kyllä näillä saanut krittiä, kun se on ollut niinku maassa, niin... Tää vähän mietityttää, että onko siinä mitään hyötyä, että käyttää. Hoidetaan. Ehkä tuommoisilla liikkeellä jotakin saada aikaiseksi. Nyt kuules. Olen speediä käyttänyt, elikkä... Onnea vaan kutkuttajalle matkaa, että... Siinä onkin sulla vähän. Ehkä menee hyvin, jos me saadaan tuplahyökkäys. En mä tiedä, kuinka nää niinku aktivoituu. Onks joku 100% mahdollisuus tehdä sitä joskus. Nyt se on sitten vähän, että... Tuskin se nyt tekniikaksi on ainakaan mennyt, että oisko se vaan poveri. Koita. Anna mennä. Normi speed attack, pitäisikö? Äkää nyt killer tailiin. Koitetaan. No ainakin meni oikein. Eikä tää meneekin hyvin. Hän sanoo toivoen, ettei kuole nyt. Ois pitänyt vaihtaa T-Rexin hyökkäys. Koska nyt saattaa käydä mulle hassusti. Jäi vielä parikyt. Ja se parikyt elämää on kuule aivan riittävästi. Onko tää nyt vähän tyhmän riskiä? Ei voi tietää niinku koittaa. Full swingi kuulostaa vaan aika ikävältä. No, meillä yksi. Kyllä tuo yksi on ihan niinku... Ihan semmonen positiivinen määrä. Melkein mietin, että oliko siinä jotakin vähän suunniteltua juttua. Vai menikö oikeesti noin hyvällä säkällä? Onko se nyt rauhoittunut? Eli jos... No mehän voisi ohjata tuota, niin sillä on mitään merkitystä. Eli se on speedi. Joo, hyvä. Pitäis selvitä hengessä. Toisin kuin elämästä. Menee yllättävän positiivisesti tähän asti. Tässä välissä kyllä vähän miettii, että olisiko se fiksua vaihtaa. Mikä sillä on se häntä? Eiköhän se ole tämä homma. Ei näköjään. Hyvä minä. Joo, älä nyt käy siinä Roberto isottele sun 700 kritikaalin. Sä mäkin saata sen rikki. Vähän tää nyt... Niin tää meni maan alle viimeksi, kun se kuolas menemään.
Kenties tekee sen taas. Ei, se on Horn Spear. Kuulostaa epämukavalta. Taidan minä lähteä nyt muille maille. No. Mä en tiedä, kannattaako mun edes parantaa, kun jos se noin tekee, niin mä en ole kuollut muutenkin. Se on niin kuin, vähän niin kuin se ja sama, mitä siinä tapahtuu. Se oli kyllä speedi, eli käs sulle venomia ja käydä vaikka tuolla, niin katsotaan, saadaan joku tupla. No ei. Ei onno. Mut sinänsä tää on ihan hyvä. Tää antaa mulle vaan lisää niinku vapaata damagea. Täällä johonkin on Sonic Boom. Katso vielä ilmanen megaboti ainakin. Hyvin tänään. Että kun olis vasarassa niitä juttuja, niin vois liikkeen käyttää, mutta ei siinä oo. Eiköhän se nyt pian pitäisi alkaa, siellä on kaikki pystyy. Kaikki palat lähtenyt irti. Niin. Täällä on mitään muuta. Kai mä vedän vaan loppuun asti. Jää siellä. Tää alko mietityttää, että mikähän tuo äskeinen muna oli, kun se oli eri värinä, mutta... Kaippa se on ihan... Aivan nää sama. Tää on aivan sama, mutta silloin tapahtui väliä. Mut sen sai ainakin tehtyä. Tänne käy vessassa. Elikkä kohta takas. Kohta, melkein, pian. Thank you.
Jope. Jope. Pum. No niin. Here boys. Sitten seuratahan taat. Ei kun perkele, täällä on Everden. Vai. Pitäisköhän mun... Täällä on se joku... Mikä helvetti se on? Artsurro. Mä en oo käytänyt niitä, koska en jaksa mennä takas. Ja jos mä niitä nyt käytän, niin mä varmaan ikinä käytän. Enemmän on tapana säästää kaikki sitä varten, jos joskus tarvii. Ja se aika ei ikinä tule. Tigreksen mä kyllä haluan hoidella pois. Sen juttuja mä kyllä käytän vielä. Tekniikkaa. Mä voisin vaihtaa. Mä Topi on kyllä siinä tehokas, mutta en mä tiedä. Siellä on niin merkitystä ole. Joo, eli silvataan jalat pois alta. Pitäis myös käyttää sitä skillia aina. Pitääkö sitä nyt vaihtaa tuot? Ei perkele. Mä jotenkin näen ton nimen ja sitten on näin, no niin, tossahan se mun hammeri on. Mä tiiä. Sekoitan ne nyt koko ajan. Käytetään nyt sitten hetki täältä. Kerätään helpot pisteet. Aino blasteri on ollut ihan ok. Saattaa olla, että vähän sitä käytänkin sitten. Sitten. Tääkö mä käyttää vaan täältä? Oho, Roberto. Ah, kutsahra. Tää varmaankin vähän parantaa, jos siihen nyt kivi lentää, niin se käy huonosti. Riski. Ja kuinka paljon damaa kaes tekee. Niin joo, sit siellä on tuo tupla hyökkäys, että mä ikinä muista. Mä en ole täysin varma tuon elämästäni. Oho. Roberto lähti hyvään lentoon. Jännittää kanssa vähän sen puolesta, kun... Tuo. Mikä tää nää? Justiin se toinen hyökkäys, kun näköjään sekin voi olla tuo kritikaali juttu, niin
Se on vähän sen vaarallista hommaa. Eiköhän mä nyt saada se hengeltä, kun ennen kuin se kiviä viskoo. Jaksa alkaa parantele tuossa. Enkä myöskään jaksa alkaa antaa sydämiä takaisin. Voisi ottaa noita laggeita. Sipä ne jotenkin ihmettä tekisivät. Pitäisi hakata, mutta en kyllä jaksaisi lähteä. Eilen sitä hakkasi ihan tarpeeksi. Kaiken maailman ukkeloita, että nyt haluaisi vaan vähän tehdä niinku sitä päätarinaa. No ei, tää on muuten väärä suunta. Mä ajattelin, että näkemä näitä varmaan väistämään, mutta onneksi saa vaan pikaisesti hoidettua. Hounding L. No. Houndingi taisi olla se... Jos niillä on jotenkin status-juttuja, niin tekee enempi. Mikä nyt taas varmaan olisi ihan hyvä, jos käyttäisi jotenkin Bowen tapasta, mutta... Enpä ole jaksanut vielä. Diabolos. Sen mä kyllä haluaisin yrittää... Niin kuin laittaa pakoilemaan. Mikähän tää nyt oli? Olisiko ollut speedi? Poveri tai speedi? Mennään speedillä. Eikö? Joo. Hop, paho. Onneksi. Ei kyllä paljon mitään tee. Varmaan aika kevyt matsi tämäkin. Propalle, kun alkaa olla niin pääkipeä ja silmät seisoo päässä ja ynnä muuta. Että jaksaako näitä käyttää, mutta tässä on pakko. Tai en tiedä, on virallisesti pakko, mutta
Vakartta nyt varmaan sen jaksaa hoidella. Ja se olisi ihan ok. Nyt se taisi olla speedi. Tuskinpä sen tekniikaksi muuttuu. Vieläkin se uskaltaa. Sitten tehdään tässä välissä. Saattaa olla, että käy hassusti, mut... Hyvä se. Tässä on mikään huonosti. Prossaa, kun se sanoo siellä. Ei, ei oo mennä. Vai. Sitten. No, eiköhän tuommoinenkin joskus tuu vastaan johonkin Rare Edenissä, niin... Jälkeeni pettynyt siitä, että se minkä mä ajattelin olevan se, niin olikin... Tigreksi vaan. Surullista aikaa se. Täällä on paljon näitä kivijuttuja. Tässä oli tää joku semmonen, jolla tää kivijuttu ja sitten vielä joku hyödyllinen. Tää no ei sen haittaa, jos löytyy joku pokkeli, jolla on kaksi muuta hyödyllistä juttua. Kivijuttu ei tällä hetkellä ole, tai tuo pokkeli, kellä se on, niin ei ole semmonen maailman kiinnostavin. Tyyppini. Mielellään sen pistäis vaihtoon. Oho. Tää lui kerralla ohitte. Ja jotenkin se onnistu. Mä täällä on kans uusi. Ja uusi värit muuttunut. Elikkäs poveria tarvitaan, niin otetaan nyt tämä. Tämäkin, joka on mulla ollut niin kauan, että voisi niinku vähän vaihtaakin. Blindi ei ole ikinä mua auttanut, niin katsotaan auttaako se sitä.
mikähän on blindin niinku mahdollisuudet, mikä niinku se, paljonko se vähentää, kun tuntuu, että se ei ikinä oikein tee mitään. Kyllä tekee tuota Thundera Downia, mutta ehkä se nyt ei hirveästi toimissa sähkö muutenkaan. Mietin vaan, se olisi vaihtanut hammeriin, mutta se on varmaan merkitystä. Greatswordilla vaan tuntuu, että tulee niin, niin paljon kevyemmin sitä damagea, kun ei tarvi olla huolissaan näistä joku head-to-headeistä. Siinä ainakin meni yksi ohitte, että kerta se ensimmäinen. No, siinäkin oli, siinäkin oli. Selvä, selvä. Eli kun sanoin, että blindi on paska, niin menee sitten kolme heti ohitte. Eli vihasena tää oli poveri. Tai ehkä, kenties. Joo. Eipä sen hirveen vaarallista hommaa, kun se vaan käyttää blindia melkein joka toinen kierros, niin eipä se nyt kovin vaaraksi ole. En jaksa asetta vaihtaa, kun luotan ja uskon, että kohta kuolee. Juurikin näin. Oskare! Oskare! Tätäkö se mulle tarjosi siellä viime paikassa silloin? Vihreä on vähän outoa tossa, jos on tuon. Kai se on tuon, kun yleensä nää muistaakseni antaa se puolustajan munaan sitten loppujen lopuksi. Niin joo, täällä oli Raredeni. Ancient Relic. Selvä. Selvä. Sitten toivotaan jotakin jännää. Uutta ja jännittävää. No, Diabolos. Tai mikä se nyt olikaan. Viimeksi kyllä mulle huijas T-Craxin mukaan, niin vieläkin siitä vähän vihainen silti. Mä olin niin innoissani, että heti tuli haiseva Diablo, mutta toisin kävi. Onko mulla nyt vielä se? Ei mulla toista näkemys. Tässä antaa mulle T-Craxin mukaan, että ei näitä, ei pysty pakenemaan niitä.
Mä sen yllättänyt, että semmonen charmi ei kulunut loppuun, mutta kaipa sitten. Eipä taida näkyy enää rare juttuja, tuolla on tuomman. Niin, mitäs? Oi joku. En tiedä mikä. Jalma. Mä varoittas ne vähäs. Jahas, selvä. Täällä on tämmönen yksilö. Mietin, että kävisikö sitä hakee jonkun charmin päälle. Voi kumminkin tähän matkustaa takaisin. Voisi varmaan hakea sen. Samalla katsoa läpi, onko mulla paljon tilaa vielä. Ehkä voisi vaan vetää tämänkin tehtäviä. Hyvä sielu mitalle. Kiitos. No niin, vois vaan vetää rohkeasti vähän geenejä tohon Digrexiin, kun sitä kun menen käyttänyt tässä, niin vois vaan vetää jotakin siihen. Parakare. Täällä on varmaan mitään, mitä mä... Se vaan myynyt tälle Jerettiin. Mä oon kiinnosti. Minulla ei ole välein vielä mä näytä. Ennen mä näytän siltä, mistä niinku huomaa, mitä on päällä, kuin se, että... Ei niinku hajuakaan, mitä käyttää. Sen takia en ole Transmogin ystävä. Tuokin on loppu. Mä en nyt täysin ymmärrä, että miksi sekin katoaa. Mietitään sitä sitten joskus. Haluan yhdelle tilaa, että... Täällä on yksi amazingkin, niin katsotaan se. Tää on se Ranmarin ystävä, sukulainen. Velikuuta. Joo, katsotaan. Tungetaan jotakin Digrexiä. Niin, joo, ootas. Ei se... Sitten kun nää alkaa olla vähän isompi tasosia, niin sieltä voisi noita Nargacugia vai mitä nyt onkaan, niin pistää tulilla. Täällä olisi sitä vähän sekavempaa, että tää näitä vähän kurkkia. Tuo joku, mikä tää Ice Armor. Mortal Increase uses Ice Attack. Kai ehkä se voi siellä pyöriä vielä. Tuolle mitään. Silläkään. Siellä on joku. Tuollakin joku. Sitten, mitäs täällä? Onko täällä mitään ylläreitä jäänyt? Jolla vielä on jotakin opittavana. Vielä on joku Last Stand. Vengeful Attack. Vaikka. En tiedä, onko hyödyllinen, mutta kerätään nyt talteen. Tai joku. Firebreed, vaikkapa. Sitten... Sinä. Ja... Onko täällä mitään järkevää?
Spellibrette. Antiblind. Killer Cross. Killer Tail on kyllä ihan ok kai tollu ehkä. Rock Shooterista taas on, että en kyllä. Ehkä. Se on kyllä mediumia aika halvasti. Kato taas. Killer Cross on kanssa, mutta onko se vaan parempi pitää sitä häntä juttua? Stun juttu on kanssa semmonen, että ehkä. Peak Drill, Fire Boost on Sappapool. Rainbow varmaan lähtee joskus täältä. Tuhkin nyt sähköä tarvii. Poison Spikekin on vähän semmonen, että voisi olla ihan ok. Ehkä joku Flame Blaster. Sanotaan sitten, että haluanko noin hirveästi mitä liekkijuttuja antaa T-Craxille, se on aika kumminkin tommonen non-elemi. Rock Shieldia on kyllä kurkkinut. Tää on se yksi joku, mitä mä nyt vieläkin etin. Outo tuo. Knockdown. Se on vähän niinku periaatteessa sitten menee kaksi rundia siihen, niin onko se nyt se arvon? Voisin olettaa, että kenties ei ole. Se on vähän se, että pitäisikö mun vaihtaa tuo Poison Bretti vaan ihan vapaasti siihen. Poison Spikeen. Se nyt on yksi mietintä. Tää tarvii yhden tason tuohon. Sit se on vähän tuo Sarpen Blaze, onko se nyt kuinka paljon kritikaalia, kun ei näy numeroita, niin se on vaikea tietää. Oots. Yksi minuutti.
Joo. Hiiri. Pois. Menehän. Perkele, kun tuo. Jos rengas on paskana tuolissa, niin se on vähän pistää vittuilemaan. Health boostikin on varmaan ihan ok, mikäs maksimum niitä on se. Peak drillikin ehkä. Jos mä nyt ymmärrän näitä niinku suht oikein, niin että jos sen attack on ihan perus fysikaali, niin se varmaan kannattaa ottaa ihan näitä non-elem juttuja. Näin minä itse näen asian, mutta paskanäkö mulla on, niin ken sitten tietää. Jollakin mä oon vaan nähnyt, että on ollut niinku non-elem attack boosti mediumi. Niinku yhden mä oon nähnyt semmosia, en vittu muista kellä se ole. Wildbreakerikin varmaan olisi hyödyllinen. On tuo kritikaali, minkä voisi pölliä, mutta myös tuo head-to-head. Tai no ei. Se head-to-head olisi ollut se damage, mutta mä aina unohdan, että se ei ole. No on deodoranttia. Katsotaas nyt vielä. Joo. Mikä tää oli? Tää oli vaan increases, joo. En tiedä miten. En tiedä paskaakaan, mutta näiltä ainakin sai sitä visius-juttuja. Niin tää on se, mikä olisi ehkä ihan ok. Head to head. Mitä nyt kumminkin tapahtuu aika usein. Täällä on non-elem attack boost S. Ottaisiko vaan sen sieltä. Sitten pitäisinkö mä vaan nuo kaksi vähän, kuinka täällä sitä saa niinku pingoa vedettyä. Se on vähän perseestä, että tää rock shooteri on keskellä. Varmaankin pökkäsen se johonkin muualla. Mulla nyt on tigreksiä siellä vinopinoa, niin heavy spearin on kanssa se, mistä mä en oo varma, mut ehkä mä annan sen siellä heiluun mukaan. Marka kuka pysyy. Lokon ei kyllä pysy. Tuokin varmaan lähtee helvettiin tuolta. Et se on vähän, että sitten kun tääkin pysyy, niin ehkä joku spiiri olisi hyvä laittaa tän tilalle. Ja tässä olisi hyvä olla ehkä tekniikkajuttu. Ja sitten tuokin, jos mä nyt pidän tuon, niin mä en kyllä tiedä, mihin mä täällä sitten tungen tämän. Evispieri kyllä varmaankin lähtee pois jossakin välissä. Mä vaan tunkasin sen tohon ja saa vittu olla siinä. No joo, se Ten Protectorin niin, että kun sen pitää saada se viimeinen osuma ja sit se on joku 10% enemmän, niin se ei oo mikään kaikista mahtavin. Tietty, jos mä niin, mut välitänkö mä Dragon Poveri bonuksesta. Enpä varmaan. Health boosti olisi tietty marginalli, niin mikä nyt on sitten margina. Margina. Muuta täällä on. Nersyllä kene.
sleepia. Mitäs täältä keksis? Täällä on näitä aika paljon. Siellä on Health Boost M. Se voisi olla ihan käypä. Sitten mulla kyllä lähtee tuo speed-bonusta. Tätäkin mä mietin, mutta sitten se on se, että hyvin harvoista on enemmän kuin yksi vastassa, niin sitä niin varmaan oikea tarve. Täällä on Health Boost M. Joo. Täällä onkin olla jo näitä ykköstason juttuja. Täällä kyllä saisi heavy spearia vähän boostattua. Tuotakin. Olisi tuotakin saisi lisättyä. Miksi on muuten kultainen? Kinkosta on L. Mullakin ne on L. Yksi on M. Joo. Perkele, kun tää on niin ihan vaikea homma. Tällaiselle yksinkertaisella ihmisellä. Katsotaan nyt vähän näitä. Onko täällä mitään? All out. Joo, ei. Airblasti ei. Vittu, kun tää ei, niinku se mikä tässä auttaisi kans oli se, että kun täällä on joku taito, niin sanois ihan suoraan, että paljonko se tekee tuhoa. Onko se sanoo niinku näitä laittia näitä, niin... Se on vähän sitten hankalaa. Ehkä pitää sitten niitä vaan. Ehkä ne on kaikki tekee saman määrä. Tää on medium. Aika halpa mediumi. Mutta ehkä tuo rock shooter on ihan hyvä. Se vaan on paskas kohta. Ehkä mä annan sen elää siinä omaa elämäänsä. Katsotaan mitä siihen keksis. Anti-blind L. Voi olla ihan ok. Jos sen nyt huomas, että se voikin joskus toimii. Mä mietin silloin joskus, kun mä näin sen yhden, että olis vaan laittanut jonkun favoritin siihen tai jonkun, ja nyt vähän niinku kyllä kaduttaa, että en laittanut. Se kyllä auttaisi sen löytämisessä. Tää on tää laitti kans. Ehkä se kivi vaan on ihan ok. Saadaanko se myös, että se tekee non-elementaalia?
Eikä se aaviskoa kiviä, se on niinku sen elämän tarkoitus. Panostetaan siihen vaan, että tykittää kivellä menemään. Ehkä se on vaan näin. Mis tuo? Niin joo. Iron Wall, kene. Olisi kiva, jos mä pystyisin tässä kattoo heti, että mitä tuolla mun omalla. Niin, no kaipa tää toimii. Onko tää niinku... Niin tuon S:n on elämä attack boost. Jollakin oli se M, mutta ehkä sen nyt sitten uppoutuu jonnekin. Kun se on vähän kuin mietin sitä, että pitäisikö mun lähteä siirtämään tota rock-juttua sitä keskeltä. Tai olisiko se fiksua. Vähän siihen voisi heittää sen rainbowin, niin saisi jotakin lisää. No ehkä sillä ei ole väliä. Ehkä mä vaan tungen sinne nyt jotakin, niin kuin mä sanon aikaisemmin. Täällä niinku ei oo. Ainut on heavy spieri, mikä voisi olla semmonen otettava, mutta se on vähän, että mä en tiedä käytänkö mä sitä. Ja Divine Blessing L. Mikä on fair chance? Onko se 15%? Ken tietää. Kena ei oo täällä. Tai tekisikö vaan sitten näin? Tää on joku tigreksi, jolla ei oo mitään. Tuolla on tuo kinkosta on L, minkä mä ehkä nappaan sieltä. Vicious M on varmaan kans semmonen, mikä olisi kiva. Mut. Koska tuo Divine Blessing nyt on niin hyvä. Elikkäs. Otetaan nyt täältä Rock Shooteri ja... Mietin vaan sitten vielä, kun on tuo Savage Strike Gene S, niin se on vähän, että se ei ole ihan huipputavaraa, mutta... Joo. Tehdään nyt näin, niin saadaan jotakin aikaiseksi. Menee niin helvetisti aikaa ja alkaa sitten vituttaa. Sitten. Muuta jännää löytää. Health boostia miettii. Se on vaan, että olisi kiva nähdä se numeroina ennen kuin sitä lähtee käyttämään. Heltti M ja myös tähdellinen Critical Eye Ash.
Se on vähän just niin nyt menee vähän sokkelamaisesti täällä, että... Venom Blaster, onko se nyt varmaankin pois sen pistää pois johonkin välissä, että tuon. Se on vähän, että... Että tuonne voi saittaa tämän. Taas onko tää yhtään huomattava määrä, se on vielä S. Lock onilla en kyllä tee yhtään mitään. Mikä se nyt toinen oli? Health Boost M. Sitä nyt mä en saa pingotettua, ellei mä laitan sitä tuohon ja Venom Blasteri on vähän semmonen, että jaksaako sitä pitää vai ei. Että joku tekniikkahyökkäys olisi kiva olla. Samoin olisi kiva joku powerikin hyökkäys olla. Muuta täältä löytyy. Tää noi. No. Täältäkin voisi ottaa tuo, niin sit sillä voisi sitä päivittää. Oho. Tuon siellä, jos sulla nyt ei oikein mitään järkevää. Joo, mä en nyt tiedä mihin se on. Se yksi juttu, kun mä en ole sitä tässä nähnyt, kun on näitä mennyt läpi. Tuo voisi muuten olla ehkä hyvä tuo breakthrough, sen mä ehkä sieltä nappaan. Tämä varmaan kyllä otan täältä. Kysymys on, mihin se tungetaan. Periaatteessa jos mä... Niin... Speed bonus olisi kyllä vielä ihan ok. Tunkisiko tänne speedia alas? Tuo vaan järjestäisi tuossa keskellä, mutta... Tämä nyt menee vähän sekavaksi tämän pingot. Pystynkö muuten näkemään, että... En varmaan näe paljon tuon vaikutus on. Niin. Melkein olisi pitänyt tää heivata ainakin muualle vaan, mutta... Ja me mennään vaan köyhästi näillä pingoilla. Tuo muuten nousee... Ainoastaan 10% nyt, kun menee 2 lisää. Kai siinä on joku sitten, että se niinku vähän suosittelee, että tekee moniväristä juttua. Ehkä. Äh.
Olisiko vaan sen tuohon? Tuo Dem Protector ei ole nyt ollut kovin semmoinen. 10% noste joskus, niin. Mutta tämä on se vaan, että haluanko mä tässä yrittää vielä yhtä speedia laittaa. Se on se, mitä mä nyt mietiskelen. 10% takia. Että pistääkö tämän vaan tänne vaikka. Kin kosti down. Tää näin. Joo, tehdään näin. Päästään eteenpäin. No niin, sitten. Mikäs tää on? Siellä on tuo sama snow spray. Voi olla, että mä sen tekisikö vaan näin sitten. Päivitetään sitä. Sitten. Proxy oli vähän semmonen kans. Sitten mietti. Mut jääkö mietintä? Täältä olisi pöllästä vaan tuo vaikka. Tehdään niin. Venom Blaster. Joo. Ja nyt on ihan ok ollut niinku tekniikan puolesta ja sitten se on jos on kyllä tää on sen pois ainakin tehty ennen. Penkö. Critical M. Kai mä annan tuon olla tuossa, että mä menen sillä vaan. Se on siellä vaan outona värinä. Mietitääs. Mä olin tunkeen sinne jonkun non-eleemin kanssa. Pitäisikö tehdä niin? Sanoin hyvästi kritille, kun en mä tiedä onko se hirveästi toiminut. Jollakin täällä nyt on se healthy juttu. Onks tuu viis, eikö? Niin, sitäkään haluu. Ja kyllä vois lisätä tähän jonkinlaisen filterin. Tää on kyllä aika työlästä hommaa.
Jonku... Löytyykö täällä nyt mitään speediä? Siellä on health boost M. Menee vaan niin typerästi nuo mun jutut tuolla, että... Nyt otetaan nyt se ainakin sieltä, niin... Kysytis nuo vois vaihtaa päittäin, mutta... Mitä nyt on? Mitä se on? Enkä. Saa ainakin non-LM boostia sen muuta. Sitten vielä etsitään yksi. Olisiko tää hyödyllinen? Tää voisi tietty koittaa. Mä pölläsin siltä ton Sarpen Blades, mut sit se taas... Sitten mä voisin laittaa tohon Lockoniin. Pitäisikö koittaa sitä? Se voi olla niin hyödytön määrä. Se on vähän se, mikä teni siinä mietityttää, enkä. Minkään. Jos te etsitään joku speedi. Speedin on elämä. Poison spike. Katsotaan mitä vaihtoehtoja täällä on. Maximum attack. Eipä kiitos. Täällä on vaan maximum attack, ei tuokion, jep. Tuo on väärä. Niin, tässä pitäisi olla semmoinen filtteri, millä voi etsiä vaikka väriä ja tyyppiä. Ja sitten, että onko luokittu vai onko avoin. Ainakin semmoinen juttu pitäisi olla. Eikä se nyt ole varmaan niinku aika simppeli tapakin näitä filtteröide. Se olisi kyllä ihan suht tarpeen. Ottaa, ettei nyt oikea löydy. Aika lailla non-LM speedit on aika... No tuo nyt on varmaan yksi ehkä, mutta sekin on vähän, että... Eipä oikein nuo kiinnosta, että saattaapi olla, että mä en kyllä keksi siihen mitään järkevää. Ehkä siihen sitten laittaa jonkun paskan. Ei kyllä hirveästi tuu vastaan noita non-elämä-spiidejä.
Tää kestetään Straussifang. Onko nää nyt tullut takaisin? Mä nyt oon tässä istunut ties kuinka kauan. Ei näköjään. No katsotaan tulisiko täältä joku. Voisko täältä heittää jonkun heti? Geeniksi vaan. Silloin joo. Tietty, silloin ei ole merkitystä, kun mä pystyn niitä kattoo. Jotainkin voi varmaan tuosta tiikrusta heittää jotakin tänne. Rambage. Oh hell. Täällähän on kaikki. Meillä on tuo non elämä tag boost M. Koska mulla sitä ei, että on S. Pistäisikö se vaan tuohon tilalle? On marginaalinen ja tämä on pääse. Laskepa siitä sitten. Periaatteessa mä aloisin jo kummakin sinne. Mutta... menetään mahtavat 10%, jos mä laitaisin tuohon. Tekisikö vaan niin? Eipä tarvitse miettiä enempää. Amen. Päästään sitten taas vähän eteenpäin. Sitten on mitään muuta jännää. Gravios. Joo, näin. Se on hyvin normaali. Hyvin harmaa. Sitten käydään rukoilemaan ja lähdetään ihan pois täältä. Eli otetaan nyt tuo päälle. Toinen puoli savuttaa ja sitten... treeningi siellä on, mutta... vaikkapa. Tuo on vaan semmonen, että sillä nyt ei hirveesti ole merkitystä itsellä, mutta... sitä vaan menee suoraan sinne mennä pitääkin. No vähän meni huti, mutta... Jalma. Jalma. Sitten vihdoin taas vähän eteenpäin. Jahas. Täällä onkin heti sitten... jonkinlaista vänkäämistä jonkunkaan. Egit. On vittumainen sana. No,
Nanda, kore. Are wa? Dia Blasta! Kyōkōka shite iru zo! Ore tachi de tomeru shika nai. Iku zo! Tuskinpa se nyt niin vaikea. Elikäs, no se nyt ei mulle kerro. Koitetaan. Häntään ainakin tää varmaan teho. Kenties ehkä. Kyllä. No niin, nyt sitten nähdään uutta tuotosta, tekeekö kuinka paljon tuhoa. Onko geenimanipulointi tuottanut tulosta? Paljonko se muuten maksaa nyt tää kivi? 9. Olisiko se ollut 8? Viimeksi, että ei nyt kovin huima muutos siinä. Voi, koitan nyt Roberta käyttää jotakin muuta kuin poveri. Ah, onko se siellä vittuilevaa, että... Sä tiedät, mitä tekee. Mut... Mitä se ei tietäis? Ihan hyvä tuo killer teillä ainakin, että... Vähän se kyllä kiinnostais... tuote. Ja tuleeko siitä yhtään isompaa määrää? Kai se meni speediin. Niin ja sinäpäs kuule. Heitä vaikka kivi. Näkee senkin damaken sitten. Ei sinne huono määrä ole tuo. Tää vaan verrata paljon tekee ilman sitä. Mutta kun mä en oo varma, voiko se ikinä saada kritikaalia tuolla kivellä. Kun en oo kyllä sitä nähnyt. Minä vaihan kyllä aseen. Sitten. Koita killer teille ja vaikka en mä tiedä. Joo. Eikä tulla skriittistä. Ai.
sitten kans, kun se on poisoni, niin saa päräyttää sitä tälläkin. Pitkästä aikaa. Heavy Weight mulle teki aika paljon, mutta ei tunnu mihin enää. Siitä älä nyt kuule sarppena mitään, että breakthrough vaikka. Ne pitää vielä murtaa jalat näköjään. Oho, Roberto pistää joku ollut parasta. Minun säällettävät 233. Parannuksen, niin tehkää te mitä teette. Minä olen healeri. Joo, voi olla, että vähän niinku liikaa tasoja kerryttänyt eilen, kun Topia ettin. Mutta voipi olla näin. Kyllä jonkin verran niitä akkas. Ano Diablos mo hikari no sei de okashiku. Take. Wake no wakaranai. Kono ana wa ittai nan nan daro na. Kore mo Reus to kankei ga aru no. Na. Anta mo Reus no densetsu o shinjite iru no ka? Niin, onko Devil Joa miehenä? Soo janai. Ja vielä näkynyt. Seitaikei no ikena. Suolakurkku. Kankyo kakushi de Reus ga inaku natta koto to. お穴の質、お前のレウスが誕生したから、おかしなことが起こり始めたのは。ライダーさんのじいちゃんはこんな大事になる前から穴のことを調べてたんだ。俺たちがレドじいちゃんの後を継いで真相を突き止めてやるぜ。じいさんの果たせなかったことを果たすつもりか。そうか。さあ、船を追うぞ。 Ei niin, joo, me oltiin jonkun laivan perässä. Muistanut enää. Meillä tässä ole mitään kiirettä ole ollut ottaa sitä kiinni, niin... Mikäs tuo reitti? Jahas, jahas. Okaasiina. Dare mo inai mitai da. Ena mo Reus mo inai zo. Doko e ittan da? Kono atari ni hito ga deiri suru youna basho. Iya. あるのか？少し行ったところにラムルの塔がある。廃墟になっている。きっと連中はそ。初死体に救援の合図だ。すぐに駆けつけ。急ぐぞ。さあ、行こうぜ。 Älä myörä. Se on Diablos. Te kyllä haluais. Kai mä hakkaan Diabloksen, kun varmaankin teen jotakin sen krääsää johonakin välissä, niin... Kai se olisi hyvä kerää talteen sen sydämejä ja voisi yrittää napata samalla hiilu. Uuden vasaran voisi tehdä, kun tää vasara ei ole kyllä niinku ollut oikee mahtavuus. Eikö se nyt ollut speedi eka?
speedi taikka poveri. Aako poveri. Mä odotin, että olisi saanut lisää liikkeitä, mutta ei ole kyllä hetkeen tullut. Se on vähän ollut pettymys se. Vähän toivon niinku uusia liikkeitä jollakin hammerille varsinkin. Muistin kanssa, että se on vielä muutama tyyppi, kenellä mun piti niitä munia viedä, niin toivottavasti nää nyt ei oo jotakin, mikä antaa sitten uusia liikkeitä, kun ne on kyllä pitkään aikaa ollut siellä oottelemassa. Yks ainakin halusin kun leviaattan munan, niin tää eiky, joo, pitää yrittää muistua. Tässä niitä näkyy. Ei nyt heti sitten pistä sitä pingoksi. Ei. Sonikka. Sonikka bomba. Sitten milläpäs breakthroughia vaikka. Tää on niinku vähän tämmöset niinku, että tarvii pojoja, että saa jotenkin järkevää tehtyä, mutta se on niin vaikee saada, jos ei suhu hyökitä. Nyt vihdoin. Saa pisteitä näitä, pitää skill-juttuja. Palkkeja. No nyt vasaraista nää toimi. Vai et? Pitää kans piskasta väripatruuna. Heavy weight olisi aika kova varmaan, mut tietty siinä on tuo kaatumisjuttu. Mut en oo varma kaatuuko nää aina vaan se silloin kun niillä on joku paikka paskana. Sitten voisiko olla tykittää oikee. Miksi en mä tätä voi käyttää? Sen takia kun mä oon kaikki kolme. No, ei väliin. Varmaan se ei ehdi tehdä mitään. Kauhe. Ei onnistu. Urhaa työtä. Ehkäpä sitten luottaa niihin raredeneihin enemmän.
Steela sitten löytyy. Sinä olisi outo, jos olisi, tämä olisi täynnä jotakin monstereita. Mutta todennäköisesti on. Varmaan vähän vaan näyttää oudolta. Jaa, mistähän sitä nyt aloittaa? ブレブレブレブレ。うまくいったようだな。ああ。どういうことなの？あなたたちは一体。な、なんでライダーとハンターが一緒になっているんだ？その娘は、マハナ村にいた竜人だ。少しは役に立つ。そうか。これでようやく我らの望みが叶います。 俺たちの手でレウスを仕留めることが目的じゃなかったのか。お前は黙っていろ。さあ、参りましょう。待ってくれ。どういうことか説明しろ。カイル、私たちを騙していたのね。騙す？お前たちが知ろうとしなかっただけだろ。 何？お前は世界のことも、レウスのことも何も分かっていないし、知ろうともしなかった。視野の狭い愚かな連中と同じようにな。忠実に働いてくれたが、ハンターとしては失格だ。家に帰って、親父さんの手伝いでもするんだな。お前ら！待て待て！レウスとエノ！ 私にお任せを。邪魔はさせない。消えてもらうぞ。 Elikkä tämä oli jonkinlainen kiviukkeli. Mä tois koittaa tätä vaihtelun vuoksi. Se oli myös ehkä poveri. Vahva usko. Ei, tuli tekniikka. No niin. Ehkä tää on aika kevyt ukkeli. Niinpä tää ei olla suurempaa ongelmia. Eikö? Poveri. Pitääkö sitä nyt parannella?
Ehkäpä sitä vähän sääliparannusta antaa. Joo, poveri. Poveri. No, poveri ois toiminut. Tää nyt menee vähän huonosti omalla tapaa, ettei siinä ongelmia ole, mutta... Näissä matseissa olisi ihan ok se, että osuu niinku useampaan. Tavallaan. Tai semmonen ihan niinku ok lisä. Ei sinne varmaan hirveesti asioita muuta, mutta niinku joku voi sellainen catchy, varsinkin joku poison jutut ja tämmöset. Aha. Ja mun näkee taas nää. Tuli äkkiä. Tuleeko niitä taas ihan... muutama peräkkäin. Kaikki lähti siitä, kun pöllittiin sen vene. Ai niin joo, Kaani kuoli siellä poisoni. Ui, niin, oiskohan tuo sitten se kysymysmerkki. Menisikö se sinne? Tääkin näköjään. Jaa, onko tää niinku... ovi periaatteessa. Ei oviko. No ovihan se on, mut niinku kivi periaatteessa. Joo, ennen kuin menen tuonne, ne pitää vähän venytellä olkapäitä pikaisesti. Tai no olkapäitä, niskaa nyt ainakin. Pari minuuttia.
aikavenyttelyt ja uusi yritys. Katsotaan joku Dark Souls-hissi. Ja on täällä jotakin näitä. Pitää varmaan nuo hakata, kun en oo kuin se yhden tappana. Kaipaa. Nää kyllä oli jotakin Rare nelosta kans, niin. Kenties tekniikkaa. En muista. Yleensä jos kyseenalaistaa jotakin, mikä joku on, niin on yleensä tekniikka. Mä veikkaan, että täällä ei varmaan... Saisko tätä yrittää niinku... laittaa niinku juokseen Deninsä takaisin? Ehkä mä nyt siihen rupee... kyllä parannan itteeni. Se taitaa räkästä. Eikö se suojaa? Joku räkäsyliike sillä oli, mikä osui kaikki. Lopettelen vähän suht aikaisemmin tänään, kun vähän tuon niska juttu vaivaa, niin... semmonen fiilis vähän se. Kuinkahan iso T-paikka nyt sitten on? Täällä nyt on vähän näitä kaikkia näköjä. En jaksa. No ehkä se on pakko. Voisi voida parantaakin, mutta se meni. Flash-juttu on varmaan perseessä, kun veikkaan, että se alkaa olla tehokas ja vaan vittuilaksi. No, katsotaan. Kun enkelä haluaisi lyö ohitte tällä seuraavalla liikkeellä. Mä vedän vaan raidia, ehkä se parantaa blindistakin. En muista mikä tää on. Poveri, joku. Sillä tapaa, että... tietö. Tän ei vaan yrittää muistaa. Sä kutskerka!
offline, kyllä varmaan tulee huonoa hetkeä, että... Ihan sata varmasti menee ohto, kun pystyis käyttää, mutta sitten kun pystyn, niin varmasti menee ohto. Kohta, jossakin välissä pystyn ehkä käyttämään. Paikka ei. Sekin on myös yhtä mahdollista. No niin, vedetään se pikaisesti ohitten, niin saadaan se pois alta. Jep. Ainut liike, millä väliä, niin se on se ainut liike, joka menee ohi. Tää on tota... normimeno. Viskasta pallolla tätä. Ehkä, en mä tiedä jaksaanko. Jos mä enhän sata varmaan voiko täällä edes olla deadia, kun tää on tämmönen outo tornirakennus. Nyt olisi tietty mahdollisuus, niin päin mä käytän tilaisuuden hyväksi. Näköjää toimii. Mikä siinä? Tai mihin täällä on joku... Selvä. Se menee vaan suoraan rakennuksen seinään ja muuttuu tämmöseksi... hiekkapaikaksi. Mikä siinä? Uskottavaa. Kaktukset alkoi heti kasvamaan kanssa. Mulla taisi olla täältä kanssa tämmönen munakin, niin... Eikö nyt mikään kiitä? Sitten pakoon. En varmaan pääse pakoon. Vaikka pääsen kevyesti. Täskö mun ottaa tuo sydän takaisin varmuuden vuoksi? Jos nyt tuleekin joku yllättävän vaikea. Sonic Boom. Shall we? Jaha, taas mennään Dark Souls-hissiin. Nyt on joku ansa. Näköjään. Ei ollut vaikea odottaa. Öm.
jaksaisiko Nose nyt näköjään itse päättää. En tiedä tarvinko hakata. Mikä nää nyt menee? Tää on toinenkin hissi. Kumpi nyt sitten on? Kyllä mä sit tiedän, meneekö tää sit sinne arkun luo, mikä oli siellä yksi kerros alaspäin. Haluan nyt vähän kuulla. Sanoa, että ylöspäinkin näyttäis menevän, niin kenties valitsin VR:n. Taikka sitten ne tulee samaan paikkaan. Kuka tietää? Tämä on jotenkin niin hämärä, että täällä on näitä monstereita kanssa, että se jotenkin hyvin tuntuu oudolta. Tulee mieleen se joku, eikö Pokemonissa olla se joku kummitustorni tai joku tornisysteemi. Tulee lähinnä niinku se mieleen tästä. Jaha. Kaippa sitten. Jaa. Videokuvaa. Monoboss. Joo. En muista mikä oli. Tigrexit on tää tietää. Oh, poisoni. Jotka pystyis hammarin skilleja käyttää vapaasti, niin vois hyötyäkin tehdä. Varmaan kyllä vaihan tuonne pois. Saattaa vielä olla, että tää miekka ei kyllä oikein toimi tohon yhteen. Tuossa vaan myös pisti silmään, että kertookohan tuo aseen vaihdos, että mikä toimii, mikä ei. Koska mä muistelisin, että tuo mun hammeri on tehnyt vähemmän. 94 tuntuu jotenkin niin isolta määrältä, että no ihan sata varma. Onko se sen normi? Normimäärä. Näköjään ei toimi hammerikaan oikein. Näitä pitää kyllä ostaa lisää, kun tulee aika paljon käytettyä, kun on Diablosta, on muitakin. On näitä ja sitten on niitä jotakin kalajuttuja, jotka menee maan alle ja kaiken on muitakin. Ei kyllä toimi oikein mikään. Kai se on sitten oltava tämä vehje. K
Kai tää menee poveriin nyt. Ehkä, kenties. Niin, mutta pitäisikö vähän raidia? Koittaisin saada tasolle melejä. Ei tasan neljä, kolme. Voi sitä neljääkin yrittää, mutta... No joo. Sitten... Tökätääns... Häntä paskaksi vaikka, jos mahdollista. Asko sitä pitää... Sonickia. Ja varmaan ostaa mitä joku parikymmentä tai enemmänkin vielä, niin... Eipä ainakaan lopu sitten hetken. Niin jo, se meni speedi takas jo joo. Hämmäsin itseään. Mitäs Topi tulis vaikka vaihteeks? Jos sinne vaikka selviäis hengessä. Täällä. Joo, mä ajattelin, että se sähkö tässä oli ihan hyvää tähän. Mut. Oh, paljon merkitystä loppujen lopuksi. Vittu kun ne on niskat jumessa. Niin sortin jännitys. Pääsärkyä. Ennä muuta. Käy vaan vähän vituttaa, niin... Tuosta mä putoosin. Pitääkö mun käy katsoa, miksi toinen hissi oli? Täällä on nyt rapulahe. Nyt ei jaksa. Koska se toinen hissi varmasti menee siihen arkkuun, mikä siellä ekas kerroksessa oli. Johonakin kumminkin. Oho. Tää livistää tämän ohi. Eipä ne ollut kovin hääli. Ja katso, nyt pääsis tän tornisydämiin ainakin loppuun, niin sitten vois mennä vähän jotakin tekemään, venyttelemään ja jotakin, en tiiä. Thank you.
katsoa vaan, että kuinka monta kerrosta tässä koko höskeleissä on, niin se nyt on se jännitys, että onko tässä joku parikymmentä kerrosta heti reippaasti. Noin, pois alta. Tatar tuli hikka ja ryhtäys samaan aikaan. Hyvä, että henkiä lähtee. Noni, älä nyt sinäkään jaksa. Tuo varmaan vaati jotenkin lentohöskää. Voisin kuvitella. Tässä varmaan tulee joku semmonen juttu, että lähetään yhdessä lentelee sen Rathaloksen kanssa ja sitten se on, että olet avannut lentojutun. No voi viittu, kun on kyssäreitä. Onko täällä niin joku? Ei. Älkää nyt viittikö. Varmaankin kato joudun tulee takaisin tänne muutenkin sen lentojutun kanssa. Oletan ainakin. Olikos mulla muuten on noita nykyään? Route. No eipä nyt älyttömästi. Kymmenen niitä pystyy laittaa yhteen, niin mietin vaan, jos mulla olisi ollut niitä joku 50, niin olisin tunkenut tuohon Tigrexiin niitä, mutta jos mulla niitä on vaan 10, niin en mä en lähde niitä käyttää noin vain. Mistäköhän mä nyt tulin tänne? Olikohan se tuo keskimmäinen kyssäri? Jos mä toivon niin, niin ehkä se oli niin. Uskoin niin ja tartuin kiinni. Taaska. Se olisi kyllä niinku sitä aitoa tuskaa, jos pitäisi oikeasti noin hitaasti kävellä. Onko tähän nyt se paikka, missä mä justiinsa olin? Vai. Eikö se nyt silti oo tää, mihin mun tää mennä? Siellä on joku Diabolos. Oho, varas nyt. Raptor. Joudutaan pian hankkii australialainen mies ampumaan teitä. Diabolos. Eli jääs, tuolla oli joku tuommoinen. Koitan ne olla hyökkäämättä.
Minä en nyt jaksa. Oi Diablo, sotan nyt ihan kevyesti. Onneksi. Kun kyllä yhtään jaksettu arvostelu alkaa. Alkaa kärsivän syys loppu. Lattajalka tallustella perä. Mikäs tää sitten? Joo. Parokee. No. Käytin oikein nopeampaa vaan mennä ottaa matsia, niin saan ainakin pois alta. Sitten tuo varmaan menee jo... Täältä joku... Arkku johonakin. On tässä joku hyppel. Näköjään. On muuten vaikea nähdä. Voi olla, että niissä oli hyppelyt aikaisemmin. Mä en vaan niinku yhtään niitä nähnyt. Tää ne hakee ne sitten myöhemmin. Otan ihan rennosti sen standin kanssa. Tuo äijä ihan liekeissä. Ja voi olla, että mä tallennan sen tähänkin. Olkaa nuo... kapää särkeä ja niskat särkemään, niin ehkä se on ihan fiksua lopettaa tähän ja kattois jaksaa myöhemmin uudestaan, kun on vähän veri lähtenyt liikkeelle. Joo, pahoittelut ja kiitokset kahtelusta ja mä oon johonkin välissä 2-4 tunnin sisään uudestaan paikalla. Moro.